Hei, en ole Grand Canyonilla, vaikka kuvasta ehkä näyttää siltä, koska olen hotellissa Latviassa Jurmalassa. Täällä alkaa Mihail Tali muistoturnaus ja sitten tässä voisin ottaa pienen harjoituspelin ennen sitä. Tänään itse asiassa onkin pikapeliturnauksen aika. Pelataan vähän eri miettimisajalla siellä, mutta katsotaan miten tämä sujuu. Haaste on heitetty. Katsotaan ketä sieltä tulee vastaan. On pyydetty, että pelaisin ranskalaista tai Svesnikovia. Jotain muutakin taidettiin pyytää, mutta katsotaan jos tulee. Mä yritän pelata ranskalaista tai Svesnikovia tuohon video alle, mutta voi sitten laittaa toiveita, mikäli tulee semmoisia ideoita, että voisi pelata pikapeliä niistä avauksista. Eli katsotaas. Eikö sillä kukaan nyt ole tulossa pelaamaan? Nyt jos häviää, niin on selityksetkin valmiina, kun on vähän nuhaa ja flunssaa päällä. Että Joo. Mikäs siinä nyt, kun ei vastustaja meinaa löytyä? Yleensähän täällä aina. No niin, sieltähän tulikin vastaan. Oh, mulla on valkoiset. Täytyy siis yrittää saada Svesnikovi näin päin. Kansainvälinen mestari vastassa. Jaa, okei. No nyt tulee sitten ihan erilaista. Modernia tai pirkkiä, miten nyt haluaa luonnehtia. Tästä voi tietysti tulla ratsu F6 jälkeen ihan normaali pirkiasema. Tämä F3-muunnelma on aika mielenkiintoinen. Ollaan niin kuin menossa ikään kuin pitkään linnaan, mutta ei sitten välttämättä mennäkään. Jaa, kuningatar A5, vähän erikoista systeemiä. Yleensä kuningattaren kehittäminen noin varhaisessa vaiheessa ei mikään hyvä idea ole, mutta tietysti tämä on nyt semmoinen sivustaavaus, jossa asioita voi tehdä vähän ehkä eri tavalla. Mä vein ratsun tonne, yritin voittaa aikaa kuningattaren sijainnista. No nyt mä en halua heti pelata A4, että B4 A5 tulisi. Mä haluan tehdä tämän asian vähän eri tavalla. Tässä järjestyksessä mä ehkä pystyn paremmin iskeä tuohon sivustaan. Yritän saada C-linja auki. Se ei varsinaisesti pitäisi haitata, että hän pääsee tuossa nyt uhkailemaan mun upseereita, koska mä saan sitten kuitenkin peliä ja tämä A-sotilas voi muodostua myöhemmin heikkoudeksi. Hän yrittää nyt avata keskustaa. Nyt jos mä etenen, niin sitten se voi olla kyllä tietysti hänelle ihan hyväkin, mutta nyt uhkaa toisaalta lyönti D4. Mutta täytyy vielä vähän peruuttaa tälläkin. Hän saa kyllä tässä vähän tempoja, mutta mä olettaisin näin, että ne ei nyt merkkaa niin paljon tässä tilanteessa. Voin olla kyllä väärässäkin. Toi oli jo ehkä huono, koska nyt mulla tämä asema keskusta pysyy hyvin hanskassa ja tuollaiset siirrot ei kyllä pitäisi mua haitata ollenkaan. Mennään ohi. Jos hän lyö, niin lähetti lyö ja nyt hän yrittää tietysti jotain kiinnitysten kautta saada, mutta ei sille pitäisi olla mitään hätää. Jos hän lyö ja lyö E2, daami lyö. Mulla on hyvä keskusta. Mä nyt siihen luotan. Torni F2 tuomaan lisää suojaa tänne kakkosriville. Jaha, sanoiko C4 ruutuu selkeästi päästä. No, daamin kanssa samalle linjalle toi torni, niin tää pitäisi olla kyllä hyvä idea. Tietysti on aikaa käyttänyt ehkä vähän liikaa, mutta katsotaan nyt, mitä tästä saadaan aikaa. Ratsu tonne, okei, mun täytyy varmaan väistää. Mennään tonne nyt sitten. E3 ei pitäisi pystyä ottamaan sen takia, kun mulla on toi. Toi lähetti, ei vaan siis torni kuningattaren kanssa samalla linjalla.
Tätä taidan pelata vähän liian hitaasti tässä nyt. Saattaa olla, että tulee ajan kanssa ongelmia. Joo. No. Lähetti tonne. En halunnut vaihtaa lähettiparia tuon ratsu C4:ssä. Olisi varmaan sinne lyönyt kohta. D4 kanssa voi olla nyt huolia kyllä. Eli täällä varmaan tuleekin pelaa ratsu G4 itse asiassa. Jaa, tää onkin aika paha paikka. No, nyt täytyy uhrata sotilas, yrittää saada vastapeliä. Luulen, että tää on... Oho, okei, no, tää on haettava. Näin sitten. Mä en oikein usko, että tää oli hänelle paras pelitapa, mutta... Näin nyt tuli tapahtuneeksi. Joo. Jaha. Tollanen siirto. Jaa, okei. Hänhän hyökkäilee kovasti. No nyt tulee ratsu E3kin näköjään. Jos ei sitten... Tollanen siirto. Jaa. Joo, kyllähän tässä nyt ollaan huonossa tilanteessa, mutta voisi yrittää vielä sitkistellä. Jaa, okei. Hänen ratsu D3 on varmaan yksi siirto, mitä hän tuossa aikoo tehdä. Se saattaa tulla hetikin. Vai ei sitä ehkä ole mahdollista tehdä nyt. Oho, hän jätti kuningattaren mulle. Tää ei kyllä pitäisi olla hänelle hyvä ratkaisu ollenkaan. Kuningatar aina kuningatar kuitenkin. Mä otan tuolta ton. Sitten voi lähteä vaikka kuningashyökkäykseen. Näin. Ehtii tehdä mati. Mitäs tapahtuu? Aha! Jaa, hän luovutti, joo. Okei. Olipas myrskyinen peli. Joo, ei tää kyllä ihan putkeen tietysti mennyt, mutta... no, katsotaas, mitä kaikkea tässä voi tapahtua. Niin, F3. Tämmöisen voi pelata tietysti kun keskustahallinnassa ja ajatellaan pelata daami D2 ja mahdollisesti linna, mutta tietysti kun musta lähtee näin, hän aikoo pelata sieltä B5 ja hyökätä sitä kautta, niin tämä ei nyt linna on niin houkutteleva vaihtoehto, ihan hyvin voi mennä lyhyenkin linna. Mustahan tietysti C5 tai D5 tai E5 yrittää sieltä myöhemmin tulla joka tapauksessa, mutta näin nyt pelattiin. Itse asiassa mä en... Daamia 5 muunnelmaa on juuri ole kohdannut, se on harvinainen. Voi olla ihan syystäkin harvinainen, jos ei sitten hirveästi hyviä mahdollisuuksia anna. Mutta joo, kyllä tässä tietysti ihan normaalit hyökkäysmahikset tuossa sivustassa on. Näistä mun ratsumanövereistä mä en ole kyllä ollenkaan nyt varma. Toisessa tilanteessa ne voi toimia paremmin, jos on esimerkiksi semmoinen A6-B5 muunnelma kyseessä. Mitä paljon pelataan tuossa avauksessa. Olen pelannut pitkässä pelissäkin niin ja tätä ihan hyvällä menestyksellä. Tämä on tietysti eri juttu. En nyt osaa sanoa kyllä, että pitäisi tutkiskella tarkemmin tätä asiaa. No, nyt C4 on tietysti riitaa haastava siirto. Ehkä A4 on parempi. Se olisi joku... Se tuli nyt pelattua. Siinä oli tätä... Selitin samaan aikaan jotain, niin en edes muistanut A4 miettiä. Okei, vaihtojen jälkeen ja C5. No, mustan täytyy kyllä näin pelata, jos ei pelaa, niin sitten keskusta jää valkoiselle. Nyt linnat, ratsu E2 antaa D4 lisää tukea. Mä luulisin, että C4 on huono siirto, koska hän voisi nyt saada paremmin keskustassa. Tilaa upseereille lyömällä ja pelaamalla vaikka D5 tai E5-D5.
musta on varmaan silloin kyllä paremmalla puolella. No ei tämäkään tietysti hirmu huonolta sitten loppujen lopuksi näyttänyt, koska tässä yllättävästi ehkä musta saa ratsun tuonne C4, ja sitä mä en oikein pysty estämään. Daami E1. Joo. Olisiko sinne pitänyt sitten vaihtaa? Ehkä. Tää on hyvin vaikea asema arvioida oikein niin kun 3 minuutin pelissä. Täytyy pelata jotakin. Tässä alkoi olla jo aikapula näin. Mustalla on toki parempi asema. Nyt pitäisi pelata varmaan torni tänne, niin saisi nappulata vaihdettua ja sitten voisi päästä ihan ok mahikset säilyttävän loppupeli. Nyt menee sotilas ja siis sen takia, että jos mä lyön, tulee ratsu G4 ja lähetti lyö D4 ideat. No hän sitten päätti uhrata takas sotilaan. Tästä en ole kyllä ihan varma. Aktiivinen nappula-asetelmahan tässä tietysti on mustalla, että valke on pulassa, mutta näiden nappuloiden vaihtaminen tällä tavalla niin ei kyllä niin kuin näytä parhaalta. Ja nythän hän teki tässä pahan virheen. Ratsu D3 ei ole hyvä siirto, koska jos mä lyön D4 niin kuin tein ja hän lyö E1, niin nyt sitten mun ratsu liikkuu ja siinä on niin mahiksia. Pelataan esimerkiksi ratsu C6, niin tämä ratsu voi jäädä pulaan sitten torni D2 jälkeen. Mutta tämähän tietysti aika mielenkiintoinen loppupeli, mikä tässä tuli, mutta tämä kuningasmarssi, minkä mä tein, niin nyt itse asiassa nämä hauskasti täällä jumissa, nämä mustan nappulat, ne ei pääse karkuun, niin kuningatar pääsee yhdellä siirrolla tekemään mattia, eli ideana on päästä F6 tai H6, jos kuningas G7, niin daami G7. Tästä pelistä nyt ei hirveästi muuta sanottavaa liene, että no, tämä oli tällaista. Ja toivottavasti vähän paremmat ideat löytyy tuossa varsinaisessa turnauksessa.